uskalla loistaa. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nytten me mennään katsomaan live action Pieni merenneito. Joo, mä oon niin innoissaan, että tulee varmasti ihana. Meidät on siis kutsuttu sinne kutsuvierasnäytökseen. Kiitos tosi paljon, Disney. Yeah. Ja tästä tulee oikeesti ihanaa. Mä en oikeesti. Mua silleen jännittää nähdä se. Niin, se on ihanaa, kun nyt tulee tosi monta live actionia. Ja Pieni merenneito on ainakin pienä niin kuin yksi mun lemppari Disney-elokuvista. Ja mä oon nyt tosi iloinen, että sit tuli live action ja mä en malta odottaa nähdä sitä. Sit mennään. Nyt me tultiin just junasta ja mä otin pikkuset päikkärit junassa, niin mua vähän väsyttää, mutta täällä varmasti vähän virkistää mua. Ja junassa mä harjoittelin mun matikan kokeeseen, mikä on huomenna. Muuten kommentoikaa, jos teillä on tulossa jotain kokeita. Mä oon saanut kaikki mun kokeet tehtyä. Tää on itse asiassa, siis tää on mun vikakoe, joten mä jännittää ihan super paljon, mutta se ei sanominen. Mutta nyt katson tää leffa ja nautetaan. Tässä tulee varmasti tosi kivaa. Minkälainen se leffa oikein on? Me ollaan nyt mietitty tässä hetki. Että onkohan se ihan samanlainen kuin se alkuperäinen, vai onko se jotain uusi juttu, vai onko se ihan täysin erilainen? Jep, koska siis live actioneista ei ikinä voi tietää, mutta kohtaan saadaan tietää, että mä oon tosi innoissa. Nyt me ollaan menossa katsomaan Pieni merenneito live action. Tästä tulee niin ihanaa odottaa. Siis wow. Siis välillä live actionit saattaa olla vähän silleen niinku, että... Musta tuntuu, että tää tulee olemaan kyllä. Jotkut live actionit just on taas ihan superhyviä, niin katsotaan, minkälainen tästä tulee. Mä en malta ottaa nähdä sitä merenalaista maailmaa. Sama. Ja kaikki niitä kaloja ihan ihmaisemmin. Joo. Tästä tulee niin hyvä. Toivottavasti. Katsotaan. Siis tää tennispalatsi aina näyttää niin upealta. Siis mä en muuta odottaa nähdä tätä. Siis minkälainen tästä tulee? Siis mä en yhtään tiedä, onko se erilainen vai niinku ihan samanlainen kuin se oli originaali. Koska välillä on ihan samanlaisia ja välillä on aika niin se on joku silleen twisti tai silleen, niin katsotaan. Täällä on siis ihan mahtavat koristot. Siis katsokaa näitä. Tää on tämmönen merenalainen maailma tulee. Jep, just Arielin väri. Mä näin viimeksi, Sofia. Mitä me nähtiin viimeksi? Jotain tosi monta vuotta sitten. Mä oon ihan vielä tosi pieni. 17, 18. Ja sit kun se loppu, mä aloin ihan olla silleen. No ei todellakaan. Voi suolet. Mikä sun eka video oli? Se oli se haastattelu. Mikä haastattelu? Ne presidenttiehdokkaat. Tämä on aika eka video. Oi, meillä on 50-50. Joo. Mä oon sellainen ihminen, että mä en niinku oikein itke missään koskaan. Mä itken elokuvissa. Siis kun me mentiin katsoa Dumboa, niin mä itkin ekana siinä, kun Dumbon äiti vietiin. Ja sit mä itkin siinä lopussa, kun se oli niin onnellinen. Ja sit kun se loppui, mä aloin ihan olla silleen. Se äiti oli silleen, täällä on muitakin! No. Tai sille, että mä en oo katunut sitä, mutta kun mä olin pieni ja sitten mun äiti meni jonnekin, mä olin yksin kotona. Ja sit sä leikkasit sun mun otsatukan. Siis mä leikkasin tästä, kun siinä oli kun takko ja mä halusin viedä pois, niin mä leikkasin mulle otsatukan. Voi ei! Mä en katunut sitä äitiä silleen, sä halusit otsatukan, oisit voinut sanoa. Oltais voitu mennä vaikka parturiin. Mä halusin vaan leikkasin. Onhan susta kuvia? On. Siis mulla on vielä ehkä, nyt mulla on tää lehti, mut mulla on niinku, nyt se on kasvanut ja se on niinku tohon ehkä. En mä tiedä, mut mä en oo niinku katunut sitä, et se on niinku... No sit sä laitat kakan. Vähän silleen molemmat, mutta en ihan osaa päättää.
Tuo oli hauska tarina. Millä luokalla olet nyt? Nyt olen 6-7. Olet yli ykkösluokalla. Niin oli. Mä olin ehkä 5-7. Aika kyllä menee tosi nopeasti. Mä oon pukeutunut sillai niin Intian valtameren mukaan. Sillä hahmolla oli sellainen kello kyllentävässä, niin mä laitoin saman. Joo, niin se on sit Intian valtameressä, joo. Me ollaan tässä nyt haastattelemassa Jasmine Jamajakoa, joka on siis Suomen ääninäyttelijä tälle Arielille live actionille. Miltä tuntuu ääninäytellä Arielia? No se on mun mielestä niin merkittävä rooli. Jotenkin tää, että Halle Bailey teki tänne Arielin tähän live actioniin, niin tuntui merkittävältä, niin se oli jotenkin tosi tärkeetä, että ja iso juttu, että sai olla antamassa äänensä sille siihen elokuvaan, tähän elokuvaan. No, mitä yhteistä sulle ja Arielille on? No siis, se on hauska, koska mä siis teen tuonne Helsingin kaupunginteatteriin, joka syksyllä tulevaa Pienimerenheiton musikaali, niin kun tämän saman roolin, niin mä oon tosi paljon niin kuin tehnyt sellaista roolianalyysiä ja sellaista, että kuka Ariel niin on. Että se semmonen tietty semmonen rohkeus on ehkä se, tai semmonen elämän asenne, että haluu kokeilla ja mennä ja se voisi olla sellainen yhdistävä tekijä. Ja sit toki tuo ääni ja sen äänen merkityksellisyys. Mihin mä samaistun? Kiitos teille. Yes. Wow, siis toi oli niin hyvä, mä en kestä. Siis me just katsottiin tää ihana pieni merenneito-elokuva. Live action. Siis oikeesti tää on niin hyvä live action. Siis mä rakastin tuo ja sitten kaikki vaan näytti niin siistiltä. Joo, se merensalainen maailma. Siis ne on niin upea ja todellakin. Mahtavaa laulamista. Kyllä, siis ihanat äänet. Ja siis mulla tuli kylmät väreet niin monta kertaa. Ja siis mulla oli siis ripsarit ihan levinnyt. Siitä tietää, että oli hyvä elokuva, jos ripsarit ihan levii kunnolla. Mutta oikeesti oli niin upea. Mä en vaan sanoa, että kuinka upea se oli. Siis toi oli mun ihan lempi live action. Disneytä siis ikinä. Ja saattaa olla yks mun lempileffoista. Mä rakastin tätä. Kyllä. Ihanaa. Menitte haastattelemaan Tuukka, joka on tässä suomenkielisessä versiossa toi kuningas Britonin ääni. Täällä on Briton, täältä löytyy. Ja näytättekin vähän samalta. Niin oikeesti, mä oon mitä oli parasta ääninäytellä? Mä luulen se silloin kun se suuttu. Niin se oli sillä että sinä olet merenneito! Niin jotenkin me aloitettiin itse siitä. Me tehtiin se ensimmäisenä. Niin siinä oli hyvä päästä sinne höyryt pois. Ja sitten mennä tähän niin kuin enemmän tähän tämmöiseen niin kuin tunnelmalliseen. Tai siihen, varsinkin esimerkiksi tossakin. Mä ihan vollotin tossakin äsken, kun siinä vaiheessa, kun se tulee se, kun se antaa Arielille sitten itsenä jalat. Ja sitten se, että hän lähtee pois. Ja näin niin kuin itse tyttären isänä, niin se oli semmoinen ihana kohta. Mäkin ihan olin kiinni, että suosin alusta loppurahassa. Mä olin silleen, että Akuli oli, siis se oli ihan mahtavaa. Oli. Ja hienoja lauluja. Niinpä. Ja niin vetää. No, mitä yhteistä sulle ja Tuukalilla on? No mä luulen, että meillä on molemmilla siis tämmönen rakkaus perheeseen. Ja siihen, että me halutaan molemmat, että perheellä on hyvä olla. Niillä, ketkä on mun lähellä, ketkä on meidän lähellä, niin heillä on hyvä olla. Ja mä luulen, että se oli myöskin hänen tämmönen niin kuin isä,
tarinansa, että hän kuvitteli olevansa se hyvä isä kaikille, mutta sitten joku tarvitsikin jotain muuta, mitä hän ei ehkä tajunnut. Mä luulen, että tämmöiset asiat sitten yhdistää, että tässä itsekin yrittää olla perheelleen hyvä isä ja aina ei sitten ehkä osaa kuunnella niitä jokaisen semmoisia niin kuin omia haluja. Haluu väitellä parasta. Totta kai, joo. Kiitos paljon. Kiitos, kun saatiin haastatella. Kiitoksia paljon. Niin, me tultiin junalla Lahteen ja ollaan menossa kotiin. Ja alkaa oikeesti jo väsyttää, että on jo vähän hämärää, että huomaa, että just haluan mennä heti nukkumaan, mutta oli ihan superhyvä leffa ja tosi hyvä päivä. Oli ihanaa yhteen nauttia ja oli ihanaa, kun me mentiin koko perheen nyt katsomaan nää leffan. Se oli ihan mahtavaa ja yksi todellakin mun lempiä lopuista. Jep. Mutta kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon ja toivottakaa tämän videon stikkasitte, tilatkaa meidän kanava ja saatte vielä tilanne ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Ja seurkaa meidän Instassa ja myös seurkaa Elkko Instassa ja TikTokissa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!